Check the mic. Toimiiko, kuuluuko? Halo. Mä kävin juottaa kanit. Mikä on homman plääni? What up nation, boogilation? Homman plääni on se, että meikäläinen tekee mahdollisimman nopea semmosen pikku jumppatreeni. Ei oo tiedätkö, jengi vaan puu ja puu. Vittu, missä teot? Ei oo, shut the fuck up, mä sanon jo. Mä oon nähny tekon, liikaa sanoja. Ruskan ei jää käteen. Voi kääntää siellä, mut on varopaine puheessas pois. Sun kaltaisten rottien takia joutuu tekee valintoja. Hyvä vai paha, se ratkaisee sun olemus ja tapa. Menikin sivusta kattois ennuste, näyttää hyvinkin pahat. Liikaa puheita, missä on ne teot? Puhe, soppa, jatkuva puhe. Elät oma pari osi pelos, käännä taki. Mä käännän lakist, määrä katujen laki. En pidetä raivoon, päästä irti mun sisäisen raki. Liikaa sanoja, kunnioittaisit sun ystäviä. Jos luvata jotain, niin silloin pidetään myös niistäkin. En lupa mitä, jos en oo valmis kantaa vastuut, juokse poika. Lupausten vihko näyttää tasapaksut. Tyhjän päiväs länkytystä ei jaksa kuunnella. Aina voi huudella, totuuden edes on turha kumarella. Jätetään länkytykset sikseen. Korkeinta juntti kerho jäseneks, oot ansainnut sun pisteen. Liikasanoja, mut liian vähän tekoja. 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 Tervetuloa parinaan, tervetuloa vapisemaan. Yksi jos on trotta, terve meno, sulla on vapiseva ryhti. Ryhti, joka näyttää siltä, että pelkäät. Sun pitää kasvattaa silmät selkään. Piiri piini pyörii, mut se pyörii vasta päivää. Ai sulla on vaikeet, mä näytän mitä rankka päivä. Paska mäihä, että puheesi kantoo mun korviin sattuu. Kun ruppei läiske käymään rottiin. Ei kanna enää jalat kotiin sattuu. Semmosta sattuu, kun ruppee tukehtuu, paska hajuu. Sanoja. Motherfucka pistettä, kuiskate, kussi pääsut hirtettä, pistetään murhate. Junasta jääneette, pikku munaset MC. Motherfucka, katkee jänteen. Kun paskaa tarpeeks maistaa, rupee tukehtuu. Välä, vitu puhe suu. Liikasanoja, mut liian vähän tekoja. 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 Me luulee tietävänsä sun jokaisen liikkeen. Me luulee tietävänsä jopa sun jokaisen piirteen. Mut todellisuudessa ne tiedä susta vittukas. Mikä fiilis? Ihan ok. Vaikka toi nyt on mitenkään hirveen painava, nyt kun tohon painoon on tottunut. Mut sit se, että kun sä oikeesti lähdet ottaa useit kymmeniä toistoja. Ja voi sanoa, että kun vedätte ton rundin läpi, niin teillä tuskin on semmonen fiilis, että voisko ottaa vielä toisen? Katsotaan, pystyykö tästä tekemään.
kun lyödään pohtat iski, kukaan eka vilkuttaa. Mua kiristää ne, jotka luulee tietävänsä susta jotain, mut ei tiedä missä mennä, koska kuulin vaan joltain jotain. Mitä et voi usko itsekään todeksi, näet huutelijoit riittää ja se on todistettu monesti. Siin vaiheessa on paljastunut kasvoista se toinen puoli. Ihan hemmetin hyvä. Tätä ei edes voi sanoa tyttöjen liikkeessä, koska tää ei ota perseesi. Vaan tää ajaa just asiansa sinne takareidelle. Se sama puoli, joka rehellisyyden nimeen kuoli. Ne samat kasvot, joo sä pystyt ennen luottaa. Päritti värityskirja niin, et sivu piti polttaa. Markitse kahdesti, ketä mä päästän mun lähelle. Mun ympärillä on jo mun luottoäijät, joten poika kävelee. Ai vitsi, et tuntuu hyvälle. Toi niinku menee niin perille sinne, minne kuuluukin. Tulisiko tän videon nimeksi Leg Day? Mitä? Tulisiko tän videon nimeksi Leg Day? Joo. Tai pikemminkin Leg Night. Niin. Vaikka mun reviristi, jos astelet mun eteni, mut ollaan varma, ettei siinä vaiheessa auta edes seteli. Sun puheesi haista jo pitkältä, mitä sä selitit. Muille sä esitit mun asiat, sä muka tietäisit. Vertä viiva yli näihin leikeihin. Älä pahota sun mieltäsi, jos et päässytkään sisään gameihin. Ne luulee tietävänsä. Ei, mut ei tiedä meistä mitään. Ne on nähny meidän kasvo. Jumala. Joku kysyi sulta kommenteissa muuten, että milloin tulee uutta sulkapallovideoa? Ai kysy. Kyllä se on tulossa. Mä puhuin sulle jo siitä. Niin puhuit. Mä sanoin, että se pitää toteuttaa. Jep. Mitä ei jätetä puheeksi? Ne kuuluu meidän äänet, ne luulee tietävänsä. Ne luulee tietävänsä. Ei, ne voitte teidän jutut pitää. Me ollaan edelleenkin tässä valmiina käymään päälle. Ne luulee tietävänsä. Ja nyt ne luulee tietävänsä. Ne yksi vielä. Yes. Kolme sarjaa nähti. Vai tuliko sieltä oikeesti sellainen kommentti? Tuli. Mä yritän välttää sitä kiroilua näillä videoilla nyt niinku. Oot sä kyllä kauheasti kiroilua näillä. En ookka. Siis voi sanoa tossa sarjojen välillä. Teki niin pahaa oikeesti tossa yhdessä kohti. Mutta tällä hetkellä on just semmonen olo, että kuka N ussi mun keuhkot. Kesti hetken aikaa tajuuta. Tulee tietävänsä asioita, mut ei tiedä. Miks sä levität musta tarinoita, turha kieltää. Jutut ja huhut kiertää, ei vaan käsitä vieläkään. Kuka sä oot ja mitä sä musta tiedät? Hää? Ne on nähny ja kuullu mun nime jossain, mut en mä sillä ihan liikaa fossais. Sen perusteella susta vaan arvostus droppaa, jos käyttäydyt kun rotta herkästi päähän mottaa. Ei tuu haistaa ihmisiä, jotka keulii tutuilla, tai puhuu muiden asioista, ku ois varaa puhua. On turha lätistä, jos ei oo paino omil jutuilla. Kun mokaa tarpeeksi, silloin ei paljon puhuta. Mä päästän mun lähelle nykyään harvat ja vaan. Joo, mennä tekee tonne. Mennä se vielä kameralla. Mitä? Sano se vielä kameralla. Mennä tekee tonne. Niin monta kertaa nähnyt, kun mädät omenat rapissu. Puusta pudotettu ja ne on unohdettu. Jos et kestä kakkuu, älä tee jekkuu, boy. Ne luulee tietävänsä. Ei, mut te ei tiedä meistä mitään. Me on nähnyt meidän kasvot ja kuullu meidän äänet. Ne luulee tietävänsä. Ne luulee tietävänsä. Ei, te voitte teidän jutut pitää. Me ollaan edelleenkin tässä valmiina käymään päälle. Ne luulee tietävänsä. Ja nyt ne luulee tietävänsä. Ei! Ne luulee tietävänsä. Ei, mut te ei tiedä meistä mitään. Ne on nähnyt meidän kasvot ja kuullu meidän äänet. Ne luulee tietävänsä. Tietävänsä. Ei, te voitte teidän jutut pitää. Me ollaan edelleenkin tässä valmiina käymään päälle. Ne luulee tietävänsä. Ja nyt te luulee tietävänsä. Vaada pruuskane. Antaa niiden puhuu. Jengi voi puhuu ja puhuu ja puhuu. Mut ei tiedä mitään. Ja se on totuus. What a fam. Ja näin se menee. Se on hänessä. Jees, sellaiset treenisessiot. Joo.
Lähetään mennä. On keuhkot ja laita kamera poikki. Täysi kuurepalenen siniristi lippu liehuu, ninjat riehuu. Rikko tien sulut päässä, huput ajat on muuttunut. Valheet on paljastunut, te jukko valtamedian jutut. Uusi luku kääntyy ihmiskunnassa ja oikeat johtajat on näyttämässä suuntaa. Lähetän sinne, anna mun ajaa. Kyti on sulava niinku valun sun ajaa, sä voit nukahtaa. Yö on villi, soi hälytyspilli, valta tietty kiinni, silti vapaa fiilis. Eikä kukaan suhtu pelkäämään. Tunneleissa graffitee, jotka ne voi ihmisiä heräämään. Peli. Tietysti tulis nättiä kontenttia, kun ottais sitä hupparia helvettiin. Niin tulis, mutta en tiedä kyllä, kestääkö oikein kroppasellasta. Ai kui? Mä oon ettei ollut kunssaa. Mä oon Siperiassa kasvanut. Niin. Kokeillaan. Okei. Okay. Revolveris ei vuoda verinne kotis, laita lapses vetiin. Älä päästä vihollista sun tontille. Varmistetaan vapaa tuleville sukupolville. Tänään ja huomenna taistelen vapauden puolesta. Haluun vapaana elää, siis pitää selätä systeemi, johon meidät ohjelmoidaan elämään. Asiat levällään, mutta me tehätään ennen kuin levätään. Turha tulla estämään, vaan oikeudenmukaisuuden kautta luodaan järjestelmän, joka tulee kestämään. Kohtelen hyvin kaikki ihmisiä, vaikka mulla on mielipiteet, joista ei kaikki pidä. Mut häädetään pois, koska olen kuka olen, lähden mielelläni, enkä jää rattaisiin polkeen. Meidän pitäis vetää yhtä köyttä, eikä antaa löysää, kokoontua kaikki pyöreeseen pöytään. Kauas on nyt mennä, että kuvaa mun takin päälle jo.